No niin, tällä kertaa tehdäänkin videofilmi. Eli tässä on tasoiteltu maata ja laitettu niin paljon otettu pois maata, että sitten kun tuohon tulee tuo betonikivi tuohon portaan alle, niin se askelma on sopivan korkuinen, suunnilleen saman korkuinen. Toinen askelma. Tässä pitäisi vielä ehkä yksi sadevesikaivo tehdä, kun tuohon tulee katous, niin siitä sitten valuu vedet, että ne valuisi tuossa on syöksytorvi ja sitten tuossa olisi kaivo ja sitten nuo putket upotettaisiin maahan ja liitettäisiin, kun tässä menee tuo sadevesiputket. Tämä on kiinni samassa putkessa. Niin. Liitettäisiin siihen. Tämä on myös tasoitettu tämä alue. Tähän on tehty tämä pensas mustikalle, tämmönen kukka-allas. Siihen pitää vielä vähän laittaa multaa, että sinne on laittu styrokset reunoille, että se ei pullista kiviä ulospäin. Siinä on sellainen allas. Sitten sadevesikaivot on, salaojakaivot on upotettu tonne. Kivet voi laittaa päälle, että merkataan ne varmaan erilaisilla kivillä, että jos joskus tarvitsee tarkastaa, niin voi kivet sitten ottaa siitä pois ja kaivaa esille se kaivo. Ja tähän on tehty polku. Tähän portaiden eteen, että tästä pääsee kulkemaan, ettei täältä normikolle kulkea. Tähän tulee vielä multaa tähän poluun ja tuon kiven väliin. Tuonne kaivantoon tulee sitten niitä tuijia istutetaan, että siinä on se kivi. Se on laitettu langalla kiinni ja tämäkin kaivanto tulee multaa täyteen sitten. Tähän tulee jotain 30 senttiä multaa tähän ja nurmiset tähän päälle. Nämä on tasoitettu tuohon loppuun tai nuo betonikivet loppuu tuohon ja tähän tulee semmonen alue kokonaan betonikivi ja tähän oveen eteen pitää tehdä valaa tuo askelma ja samoin tämä ove eteen tehdään siihen askelma. Siinä on justiin upotan yhtä salaojaa kaivoa. Eli leikkaan sen katki ja laitan kannen päälle ja laitan vähän hiekkaa siihen päälle. Sitten se on siellä piilossa. Tässä on porraskiviä, mitkä tulee tähän portaiksi. Tässä on vähän rojuja laitettu tähän. Ainut paikka suunnilleen, missä niitä voi olla, että ne ei ole ees. Eli tähän tulee muutama porras koko leveydeltä. Tuosta taitaa muuten olla ylimääräisiäkin näitä kiviä. Tähän on laitettu tuo kansikivet paikoille, että tässä aikaisemmin näkyy se valu vielä. Että kansikivessä on tämä kansi on tämmönen sileä. Ja tämä alue on tasoitettu kans. Siihen tulee sitten joko betonikiviä tai mitä siihen tuleekaan. Tuo kaivo sitten tulee olemaan sitten pinnan tasalla. Tässä kulmassa on sähköjohtaja ottaa siellä tuossa ja tuossa. Tuosta vetää tuohon seinän viereen maavalot. Pitää upottaa sähköjohto sinne ja niiden valojen semmonen suojakupu. 11 valoa taitaa tulla yhteensä. Täällä on kans maata tehty silleen, että tähän kun laittaa asennushiekka ja kivet, niin sitten se on ton kaivon kannen tasalla on
pinta. Siellä että tuo syöksytormi on paikallaan. Tuossa on suppilo sen takia, kun se kerää veet tuolta yläkerrasta, tulee semmoista putkea. Tuossa keskellä katto on kaivo ja siitä sitten menee tuo viemäriputki tuohon ja tulee alas. Sitten pääsee katolta veet menemään tuonne kaivoon. Nyt tähän on laittu nyt tämä palolevy tähän kattoon ja lampulle on jätetty reijät. Eilen tilasin justiin Saksasta lamput. Saa halvemmalla kuin Suomesta. Semmonen, siinä on palolevy nyt joka paikassa. Aika jännän näköinen tuo lasi nyt, mikä vielä pesikin sen, niin sitä näkyy läpi. Tässä on taas yksi työmaa, että pitää tuossa oli vaan tuo putki, niin pitää tommonen kaivo tehdä siihen, eli leikkaa vähän pitemmän tämmöisen renkaan ja sitten tuo laitetaan pohjaksi sinne ja tuo tulee pintaan. Tuo valurauta kanssa. Siinä on vähän tekemistä, kun pitää vähän jotenkin saada tännemmäksi sitä kaivoa. Tähän tulee sitten kivet. Kivet tulee tähän ulkoseinän kohdalle suoraan linjaan. Niin se kaivo pitää saada tuonne oikealle vähän syrjään niistä kivistä. Täällä sitten kivet odottaa, että ne laitetaan paikalle, että niitä piisaa tonne tontin perälle saakka. Tämä alue on tasoitettu ja siinäkin on tehty valmiiksi tuo, että mahtuu tuo asennushiekka ja betonikivi siihen. Ja sitten tulee samalle tasolle tämä reunakiven kanssa. Itse se just tämä kivi, niin se oli niin kuin jossain täällä, että se oli jotenkin liikkunut paikaltaan, niin mä otin sen pois ja laitoin betonilla uudestaan kiinni tonne. Tässä on kukka-altaassa, niin kaivo jäi liian alas, eli tuolla niin kuin sen pinta, niin tein siihen jatkopalan tommosen oman jatkoliitoksen siihen. Tommoseen sitten. Tässä on tuo viemärin tarkastuskaivo. Siellä laitoin vaan tätä putkea ja sitten just tuon äsken kävin ostaa rautakaupasta tuo valurautakannen siihen. Se on siistin näköinen sitä. Tässä on yksi reunakivi. Oottelee vaan, että tulisi betonikivet paikalle. Tässä on sitten tuo roska-allas. Tämän pitäisi valaa nämä seinät. Ottaa nämä kansikivet pois tästä, niin sitten näissä lopussa kivissä on reikä ton läpi saakka. Aika jännän värinen perä. Semmosta täällä. Vähän aurinko häikäisee silmiin. Mutta työt jatkuu. Ei muuta kuin takaisin hommiin.